Mu Wakes. Pelailua ja kaikkia randomia. No joo, se olisi Mu Wakes tässä taas teereissä. Sori, mä katson pikaisesti, mulla on nopsisiskuvaa tuolla toisella näytöllä, niin menee siitä, mitä tulee. Mitä kuvaa tulee. Elikkä tämän videon aiheena on, siis nyt on vain pikainen, no mulle se ei ole niin vaan pikainen, mä aika harvoin avaan 5 laatikkoa kerralla. Eli mulla on tähtäimenä Operation Breakout, koska siellä on upea ja mahtava Butterfly Knife, eli perhosveitsi, josta minä niin itse tykkään, ja Bayonetistäkin kyllä, mutta jos sellaista nyt huntataan, mä en usko, että sitä tuloo, mutta koitetaan. Joten ei muuta kuin mennään, mä ostin nää avaimetta justiinsa, niin sanotut Radiable-systeemiä. Kaikkea hienoa, mutta aloitetaan nyt tämä video. Ja mitä tavoitellaan, siis on Butterfly Knife tai joku Star Trek Syrex, muut nyt ei niin kiinnosta. Mutta katsotaan, mitä ensimmäinen, ja lyödään konsoli vaikka tielle. Mitäs se nuo teki muuta? Jarunetle. Okei! Tuo on jo ihan uutta. Siis se nyt ei laskenut koko avausta vai? Okei. Joo. Selvä. Teemme väärin. Okei, Phoenix. Okei, eka Phoenix. Okei, saanko? Please. Okei, nyt tulee ainakin kaverit takaisin onlineen. Ei helvetti, ei sitä nyt olisi pitänyt avata. Siellä nyt Steamilla joku bugi, yritetään vetää kaikille sitä nopeen. Koitetaan vetää sairaan nopee, hashtag nopee. Mä veikkaan, että se tulee täyttä kurraa, miks se nostaa. Mä teen tämän teidän vuoksi, keskeltä. En tiedä, auttaako mitään, mä en ole yhtään taikauskonna, mä en mikään näytä ikää. Tällä ei mitään ikää ei kuitenkaan tuu. Mutta syvä huokaus. Mä en haluais nähdä tätä enää. Mä en kestä tätä. Mä en kuullu ne sääntä. Nyt meni niin kauan, siellä on pakko olla joku hyvä. Hyvä. Okei. No, sovitaanko, että se on ihan hyvä kuntoinen. Okei, se on aika kulunut tuota. No joo. Minimal field test, Olisi ollut faktori nyt minimal field test. Saisi siis vähän tuossa väri suoraa. Minkälainen tämä minimal väri on? Eihän se olisi kyllä kulunut tuo. No se ihan vähän tuosta, mutta tää esim. Tää mun oma tää. Taitaa olla field test. Mutta oikeastaan tämä, ja mulla tulee ehkä availua lisää lahjoituksen suhteen. Että mä saan ehkä availtua lisää. Ja mulle saa tosiaan laittaa, sai pitää, okei, ei pidä lahjoittaa. Mutta niin. Mä voin heittää vaikka Trade-linkin tuonne tämän videon descriptioniin, minne saa lahjoittaa vaikka avaamia, niin mä voisin tehdä näitä availuvideoita lisää. Mutta niin kuin näette, ei toisaalta niitä, ei mulla sen parempi tuuri ole näissä availuissa. Okei. Oikeesti. Nyt oli kyllä niin paska tuuri, että mua ihan naurattaa. Vittu. En mä sitten voisi tehdä trade up contract. Eihän nyt tokikaan. Se ääni millään. Täällä on jotain. Hei, siellä oli joku veri. Mä voin tehdä siitä jostain veristä. Oliko se sitten tämä veri vai? Ei se ollut tämä veri. Se oli tämä veri. Saanko mä täältä mitenkään tehtyä silleen ilman, että mä uhraan? Mitä? Täällä on mulla upea ja mahtava StatX-kurssi. Saisinko mä mitenkään ilman, että mä uhraan jotain ihania skinejä, mitä mä käytänkin? Cool Tiger, ai. Olet ollut upea ja mahtava, mutta sinun päiväsi on koittanut. Hetkinen, mun ostaa fieltekset. Oho! Lyödään sinne statrekejäkin, jos sieltä voi tulla sitten. Eikö nää on kaikki statrekejä? Hetkinen, mitäs helvettiä?
Okei. Yhän mä vasta hokasin. Mutta eikö mulla ole tää isäkki muka käytös? Okei. Tää on siis Star Trek. Okei. Oh, vielä kaksi. Ai saa, kyllä nyt ottaa kyllä ja kipiä. Nyt pitää uhrata upeaa ja mahtavaa Iorya. Ja... Tää, onko tää Skullsi nyt ihanampi tuo sarja? No on tuo Skullsi nyt. Se on jotenkin legendaarinen. Kyllä, ja säästetään. Ja sit tehdään tää perus. Okei, ei tehdä perus. Tehdään tällä tähän niinku... Nyt heitetään mun oma nimmari oikeesti sinne. Mitä mä nyt osaan tällä siis kirjoittaa tällä hiirellä. Okei. Hetkone. Siinä ei oo kahta. Älkää laskiko tuolta siihen. Ei saakaan peruttua. Eli, okei. Se ei tullu niin hyvä. Okei. Ja sitten move. Okei. Sekään ei ollut niin hyvä, mutta okei. Se Tigris. Oliko tää jopa hyvä? Sanokaa mulle, että tää oli jopa hyvä. Mä tykkään tosta niin, mitä tää Tigris on hieno. Ja sitten Star Trekin ei se voi olla ihan upea ja mahtava. Hienoista. Voi sääkeli. Katsotaan, mitä se hieno näyttää. Ei sääkeli! Mitä voi jättää? 8 senttiä, 9 senttiä, 8 ja 9 senttiä. Kyllä näillä siis mä tein rahaa niinkin tosi tällä videolla. Tässä 5-7 tuolla CD-llä ennemmin toisaalta, kun nyt sellainen on olemassa. Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon. Tulee näitä lisää tosiaan, jos ja kun minä saan avaimia lisää, niin minä aina teen. Mä yritän säästää sillä lailla, että mä avaan monta kerralla, mutta vahinkoja sattuu ja ei vaan. Kyllä mä kaikki, siis etenkin lahjoitusavaimet, niin mä käytän kaikki videolla. Mä lupaan sitten, toiseksi mä kiitän sitä, joka niitä on antanut. Niin kuin nyt kuuluukin tehdään, niin varmaan kaikki tekee. En tiedä, tekeekö kaikki, mutta niin näin. Ja nämä nyt oli omalla rahalla ostettu kaikki nämä. Mutta joo, täältä ehkä tulee lisää avaimeen lahjoituksena. Ja näin. Mut ei, me ei se kiittää kuittaa. Kiitos kun katsoitte, vaikka nyt ei tuuria ollutkaan ja näin. Moikka moi, mä en nähdä ensi videossa, morjens.